Saartenkorpi Mikko ja vastuualueena vähän kaikenlaiset työt. Paikkanahan tää on niinku siitä hyvä, että täällä on hyvät työkaverit ja täällä on hoidettu työterveysasiat ja muut asiat aika mallikkaasti, että voin suositella tätä, että on ollut tyytyväinen. Tässä tehdään jatkoa, eli ruuvataan nämä liittimet kiinni ja sitten sen jälkeen tuodaan kutistesukat päälle ja ruvetaan kutistaa kaasulla. Eli nestekaasulla kutistetaan. Sitten kun me ollaan nämä pienemmät kutisteet saatu, niin sitten tulee päällikutiste, kun se on vähän aikaa jäähtynyt. Tätä tehdään sen takia, että parannamme verkkoa ja sähkön toimitusvarmuus säilyy parempana. Että kuntalaiset pääsee nauttimaan paremmasta sähköstä.